Anna palaa vaan ja tota, laitetaan siitä menemään ja tota, vedetään hyvällä sykkeellä ja leikataan tota, stiplut pois ja tehdään niistä bloopereita. Lähdetään liikkeelle. Tervetuloa seuraamaan Jani Aaltosen ja minun eli Tuomas Hapsaren tällaista keskustelusparrausta myynnin ja markkinoinnin trendeistä 2016 luvulle näin vuoden alkuun. Ihan mahtava saa Jani paikalle. Nyt on siis asiantuntemustakin pöydässä. Ja katsotaan, meillä on aika paljon asioita, mitä käydään tässä läpi ja katsotaan vähän minkälaisia trendejä on tulossa ja miten teidän pitää osata näihin trendeihin varautua. Okei, jes, eli mun nimi on Jani Aaltonen, Sales Communications Oy, www.salescommunications.fi on se paikka tota, mistä minä tulen. Ollaan HubSpot-kumppaneita, inbound-markkinointitalo ja Twitteri Jani Aaltonen pienellä ihan putkeen suoraan. Sieltäpä löytyy. Ja yes. Sivuilta muuten löytyy erittäin paljon hyvää matskua, että sieltä kannattaa lähteä penkomaan, mutta ei ihan vielä, vaan katsotaan video ensin loppuun. Joo, me ollaan satsattu tavallaan, kun sä oot sisältömarkkinointitalo ja sä satsaat sisältöön, niin silloinhan sitä sisältöä pitää siellä olla, että kauheasti semmoiset talot, jotka puhuvat siitä, että me tehdään hirveän paljon sisältöä, mutta meillä ei itse ole sitä, niin tänä päivänä ei oikeastaan kauhean uskottavia ole, koska tota, kyllä se menee tässä hommassa sillä tavalla, että practice as you preach, ja siitä puhutaan tänään. Suutarin lapsella pitää olla kengät, se ei ole enää selitys. No sä et ole kauhean uskottava, että sä kerrot, että mä osaan ajaa kyllä tota autoa aika lujaa, jos mä vaan saisin auton, millä ajaa. Näinpä näin. Okei, näin. Lähdetään käymään myynnin markkinoinnin trendejä läpi ja ensimmäisenä nostit täällä sisältömarkkinoinnin. Joo, isoksi trendiksi, mikä 2016, mitä tota, nyt selkeästi nähdään, että sisällön merkitys tulee kasvaa. Ja siinä on oikeastaan semmoinen syy, että tota, jos ajatellaan sitä, että yrityksillä on media, joka on niiden oma verkkosivu ja verkkopresenssi. Me ihmiset käytetään tosi paljon aikaa verkossa, tehdään erilaisia hakuja, ollaan siellä niin kuin tekemässä juttuja, jotka koskettaa meitä henkilökohtaisesti työtä, ihan mitä tahansa me halutaan hakea informaatiota. Ja silloin, jos me halutaan saada sen asiakkaan huomioon, niin silloinhan siellä pitää olla hyvää sisältöä siellä verkossa, eikö näin? Ja tähän sisältömarkkinointiin yritykset on alkanut sillä tavalla heräämään, että on huomattu se, että se ei enää riitä, että meillä on ne perusverkkosivut, meillä on se perusverkkotekeminen, koska me ruvetaan häviämään sitä kilpailua, me tiputaan Google-hakutuloksissa, meidän asiakkaat ei löydä meitä, ja jos sä haluat saada niitä tota silmäpareja omille sivuille, niin ainoa tapa, jolla sä saat, ne on mielenkiintoisen sisällön kautta. Ajattelepas tätä Tuomas. Suomessa 2013-2014 yhdellä ihmisellä oli keskimäärin 1,9 ruutu. Nyt meillä on kolme. Vähän reilu kolme. 3,2 taitaa olla vissiin tämän hetkinen luku, mutta siis jokaisella suomalaisella. Siis meillä on tota läppäri tai joku tietokone, meillä on älypuhelin, joka on ruutu, ja mahdollisesti meillä on tabletti. Ja sitten tuosta televisiostakin on tullut nyt ruutu. No joo, ja sitä käytetään kanssa, eikö näin? Niin, tota, niin meidän ruutujen määrä kasvaa, niin se on ihan selvä juttu, että silloin siellä pitää olla sisältö. Jos sä haluat saada sen sun asiakkaan ajan, niin ainoa tapa, miten sä saat sen, on tarjoamalla hänelle sellaista sisältöä, joka häntä kiinnostaa. Sano, minkälaista sisältöä on olemassa. Ensimmäisenä varmaan katsojat miettii, että se on blogi. Onko jotain muuta? Blogia on, videot on tämä, mitä me tänään teemme, on sisältöä. Sosiaalisessa mediassa on valtavasti sisältöä. Se on joko kirjoitettu, kuunneltavaa, katsottavaa, oikeastaan ihan mitä tahansa. Se voi olla infograafia, voi olla PowerPoint-presentaatio, PDF-tiedostoa, e-kirjaa, you name it. Oikeastaan sillä ei ole kauheasti väliä, mitä se sisältö on, kuhan sitä on. Ja nyt jos me katsotaan, niin se ajatellaan, tota, niin kyllä se pitää olla ruudulta katsottavaa sisältöä, koska muuten se on sitten tapahtuma, joka on sitten taas semmoinen face-to-face-tilaisuus. Mutta siitäkin saa hei sisältöä. Hirveän moni muuten unohtaa sen, että jos järjestetään asiakastilaisuus, niin kauhean järkevää on se, että me otetaan mukaan kamera. Joo. Eiks niin? Ja kuvataan se. Totta. Jep. Ja sitten laitetaan se YouTubeen niin, että ihmiset, jotka ei päässyt sinne, niin pääsee katsoa, millaista siellä oli, koska se on suurempi massa. Jos sä lähetät esimerkiksi kutsun tapahtumaan, niin sä saatat lähettää vaikka 5000 sähköpostia tai 10 000 tai mikä se, näin. Sitten se tapahtuma tulee 10, 20, 100, 200, eikö niin? Se on näin pieni prosentti. Se koko 98-99% se valtaosa ihmisistä ei koskaan pääse sinne, mutta ne esimerkiksi haluisivat niin kuin, tota, nähdä, että mitä siellä tapahtuu. Sitten sä voit antaa sinne highlightin.
ja vuoden kuluttua, kahden vuoden kuluttua ihmiset pääsee katsomaan. Mm-hmm. Yes. Hyvä pointti, ja tämä on mun mielestä Periskope, meillä on Periskope-lähetys tuossa auki myös, niin ihan huippukeino saada livenä tapahtumasta pihalle matkua. Joo, Periskope on loistava, joka Suomessa alkaa kasvaa pikkuhiljaa. Hesari kirjoitti siitä hyvän artikkelin, ja näin. B2B-puolella ehkä vähän pienemmässä käytössä, siellä on muutamat hörhöt niin kuin allekirjoittanut ja vieressä istuva, niin sitä käyttää, mutta hei, me ei voida ohittaa tämmöisiä trendejä, jotka tällä hetkellä on, koska ne tulee pikkuhiljaa, ne alkaa valtaa sitä alaa, ja ne, jotka siellä on ensimmäisenä, niin saa sen suurimman huomioon. Jep. Hei, otetaan ihan nopeasti tähän sisältöön vielä. Mitä on niinku, miksi sitä ei tehdä? Niinku, ei oikeasti kovin moni vielä niinku oikeasti hyvää sisältöä, johon satsata. Musta tuntuu, että siinä on niinku osaamisen puute on semmoinen yksi suuri systeemi. Ja nyt tähän osaamiseen liittyy myös se, että kun tämä maailma muuttuu niin kauhean suurta vauhtia. Esimerkiksi myynnissä on se tilanne, että kylmäsoittamisen määrä vähenee huomattavasti, sen merkitys vähenee, mutta meillä ei ole mitään korvaavaa osaamista otettu sinne mukaan. Ja meidän pitäisi ottaa tällä hetkellä palkata yrityksiin ihmisiä, joilla on niin kuin media-alan osaamista, media-alan kokemusta, jotka on aivan toimii sulavasti kameran edessä, pystyy kirjoittamaan, luomaan erilaisia sisältöjä. Meitä suomalaiset on vähän opetettu siihen, että tee asiat oikein, ja sitten meitä on palkittu oikein tekemisestä, ja pilkkujen täytyy olla kohdallaan, joka tarkoittaa silloin sitä, että me ollaan jääty vähän semmoisen, että jos kamera avataan, niin tosi moni jähmettyy, friisaa siihen. Meidän pitäisi opetella tämmöisiä modernin maailman keinoja ja hankkia sitä osaamista. Kaikkien ei tarvitse tulla mestareiksi, mutta se, että meillä on ihmisiä, jotka pystyy olemaan kameran ääressä, ihmisiä, jotka pystyy kirjoittamaan, ihmiset, jotka pystyy niin kuin, tavallaan myös kyseenalaistamaan sitä sisältöä, ihmiset, jotka pystyy tuomaan asiakkaalta sisältöä sinne sisällön tuottajille, erilaisia rooleja. Mutta se osaaminen on iso systeemi. Mutta se osaamisen kasvattaminen ei tule tapahtumaan näin. Me aloitettiin markkinoinnin ja automaatio- ja sisältömarkkinointi 3-4 vuotta sitten. Ja se oli aivan UFO. Siis meille naurettiin. Siis oikeasti ihmiset nauroi meille. Tänä päivänä kukaan ei enää kysy, miksi mun pitäisi olla LinkedIn-profiili. Mutta 3 vuotta, mä muistan yhden aamiaistilaisuuden, mikä me pidettiin. Siellä oli yksi toimitusjohtaja, 50 kaveri. Se sanoi, että minun tyttäreni sanoi minulle, että tule tähän tilaisuuteen, koska isä, sinä tarvitset tätä. Ja sitten se istui siellä ja sitten se kysyi, että no minä en nyt vieläkään ymmärrä, miksi minulla täytyisi olla LinkedIn-profiili. Tänä päivänä se tuntuu vähän silleen niin kuin hassulta, koska ilman sitä LinkedIn-profiilia niin sä et vaan ole olemassa ja sun uskottavuus on nolla. Paitsi siinä pienessä piirissä, jotka sä tunnet, mutta noin niin kuin asiakkaiden ja muiden sellaisten puolesta. Meillä on huippukanava myös liikenteelle, niin kuin oikeasti hyvälle liikenteelle meidän nettisivuille, niin LinkedIn on ihan huippu siinä. Me tehtiin tutkimusta, vai katsottiin vähän, kartoitettiin, että 2015, mitä tapahtui meidän verkkosivuilla, mistä trafiikki tuli, niin sosiaalinen media oli top 3. Ja. Sitten siellä oli tietysti myynnin tekemät kontaktit oli toinen, ja sitten Google Naturals. Eli se, että ihmiset tulee suoraan sinne sivulle Googlen kautta, niin siinäpä se oli. Jep, ihan loistava. Hei, sitten sä paljon puhut siitä, että myös nyt myynti on muuttunut, kun markkinointi on muuttunut. Miten tämä myynnin ja markkinoinnin yhteispeli? Siitä puhutaan paljon, on puhuttu varmaan aina. Myynnin ja markkinoinnin yhteistyö alkaa ehkä tulla pikkuhiljaa käytäntöön. Myynti tulee vähän jäljessä, johtuen siitä, että ehkä siellä myynnissä on perinteiset toimintamallit, josta tavallaan niin kuin ei haluta luopua, eikä pidäkään tietyllä tavalla luopua. Edelleen pitää se kone, mutta sitten täytyy ymmärtää, että 30-40% sit liidivirrasta saattaa tulla jostain muualta. Ja pikkuhiljaa aletaan ymmärtää, että myyntijohto alkaa ottamaan ja vaatimaan ikään kuin markkinoinnilta, mikä on mun mielestä hyvä trendi, että hei, teidän pitää markkinoinnissa toimittaa meille vähän parempia liidejä. Koska aikaisemmin niin kuin, semmoista tulosvastuuta, semmoista oikeaa tulosvastuuta ei ole niin kuin, ainakaan semmoista laajamittaisessa maailmassa ollut. Ja se johtuu esimerkiksi siitä, että näitä kahta osastoa palkitaan eri tavalla. Ajattelisin, on hyvin tyypillistä, että myynnin palkkio on jollakin tavalla sidottu kauppojen tekemiseen. Mutta markkinointi on kuukausipalkalla. Niin eihän tämä yhtälö toimi niin kuin jo tämä niin kuin johtamisen näkökulmasta. Se vipuvaikutus täällä. Jos me ruvettaisiin palkitsemaan markkinointia siitä, että kuinka hyvin ne pystyy palvelemaan myyntiä, niin voi olla, että siinä saattaisi olla niin kuin tämmöinen yhteinen näkemys. Toinen asia on sitten se, että saattaa olla, että ei pidetä yhteisiä palvereita. Että ei istuta alas yhdessä.
ja pohditaan, että kuinka hyvin voidaan palvella markkinoinnilla meidän asiakkaita. Ja sitten mitata niitä, että okei, että markkinointi on nyt toimittanut 100 liidiä myynnille. Kuinka monta niistä oli semmoisia valideja, joista myynti sai itse asiassa jotain aikaiseksi. Jep. Niin tämä on niinku aika lailla löysä. Siitä paljon puhutaan, mutta jos nyt mennään yritykseen ja sitten katsotaan, että no näyttäkääs meille tämä prosessi, niin sieltä rupeaa löytyä semmoisia kohtia, että tässä kohtaa ei toiminutkaan. Mm. Tuossa kohtaa markkinointi tekikin niitä liidejä, myynti ei ottanut niitä vastaan, motivaatio oli huono jossain kohti. Näin, sitten ne tippuu semmoiseen kuiluun. Eiks näin? Kyllä. Ja sitten mutta se on semmoinen, että onhan meillä järjestelmäongelmakin. Mm. Myynnillä on se CRM, mihin se naputtelee niitä käyntikortteja, seuraa kaiken näköisiä juttuja tällä tavalla. Ja sitten markkinoinnilla on tämmöinen epäsikiö. Siis tämmöinen Franken-systeemi, että sulla on julkaisujärjestelmä, sähköpostispämmeri, Google Analytics, sosiaalisen median julkaisujärjestelmä, viestintätoimisto, mainostoimisto, SEO-kumppani, niin yritä siinä nyt niin kuin vakavasti ottaa niin kuin rakentaa jonkunnäköistä juttua, koska sä et saa mistään mitään kunnolla. Ja sitten tämä myynti elää tässä todellisuudessa. Niin onhan tämä selvä, että tämä asia täytyy saada sama putke. Joo, näin se menee. Niin. Hei, näytäpä Toni siitä seinältä. Onko se paperit? Marketing ja sales funnel. Niin. Me ollaan itse asiassa, me lähdettiin sille. Meillä on ollut aikamoinen muutosprojekti itsellä, niin täällä on tämmöinen, tää on, sä varmaan tunnetaan paremmin kuin minä, joo. Niin HubSpotin tekemään yhteinen funneli. Tää lähtee markkinoinnin vastuista ja sitten siirtyy myynnille koppiin ja näkyy sitä kameraa, tää. Joo. Jes, hyvä, näkyy kameraa hienosti. Yes. Tässä perusajatus, hei. Ota vaan. Tässä on perusajatus. Myyntisuppilon kärki. Niin täällä lukee Prospect Visitor, ennen siellä luki jotain soittolista tai jotain muuta vastaavaa. No sieltä tulee sitten lead, eli tavallaan niin kuin, nyt se sisältö, mistä äsken puhuttiin, niin se sisällön tehtävä on tuoda tänne myyntisuppilon alkupäähän ihmisiä sinne verkkoympäristöön. Tämä on niin kuin erittäin tärkeää. No toinen asia on sitten se, että meidän pitää pystyä konvertoimaan se kysyntä, ne kävijät liideiksi. Eli konvertointi tarkoittaa sitä, että me muutetaan tämä kävijä tunnistetuksi henkilöksi. Niiden nimi on Mikko, Matti, Liisa ja Pirkko ja Pekka ja Heikki ja Mahmud ja whatever niiden nimi on. Ei sillä nyt ole mitään väliä. Ja, mutta ne tulee sitten jostain tietystä yrityksestä. Joku tulee Soneralta, joku tulee Elisalta, joku tulee Keskolta, joku tulee mistä tulee, Koneelta ja Nesteltä ja Mikon kioskilta ja ihan sama. Ja sitten osa opiskelijoita ja tällä tavalla. Tämä on niin kuin se ensimmäinen vaihe. No sitten seuraava vaihe on sitten se, että tässä tämä nyt ei näy, mutta tuossa lukee MQL, eli Marketing Qualified Lead, joka tarkoittaa sitä, että niistä liideistä pitää jollain menetelmällä manuaalisesti sekä automaattisesti näiden yhdistelmällä seuloa järkevät kontaktit. Mm-hmm. Eli meidän sweet spot asiakkaat, eikö näin? No sitten nämä siirretään myynnille. Jep. Eli vaikka me saataisiin kuinka paljon liidejä, vaikka kuukaudessa tulisi 200 liidejä, niin voi olla, että myynnille kannattaa siirtää vain 20. Mm-hmm. Eksti? 10%, tai mikä se prosenttimäärä nyt kenelläkin onkaan, josta myynti lähtee työstämään niin kuin sitä omaa tekemään sitä ihan normaalia työtä, josta syntyy sitten opportuniteja ja kauppoja tällä tavalla. Ja tämä sisältö oikeastaan draivaa oikeastaan koko osasta. Sun lukee täällä näin, top of funnel, middle of funnel, bottom of funnel. Eli on olemassa sisältöä, jonka tehtävä on tuoda porukkaa sun sivuille. On olemassa sisältöä, middle of funnel, jonka tehtävä on konvertoida, muuttaa se kävijä myyntiliidiksi ja tukea sitä myyntiä. Sitten on bottom of funnel, joka on sisältöä, joka auttaa tekemään ostopäätöksen. Tyypillisesti hinnastoa, referenssejä, palvelukuvauksia, trialia, demoa, whatever ja näin päin. Hinnat on muuten sellainen. Mietitkö sitten, jos sä meet katsomaan, jos sä meet hakemaan itsellesi uutta iPadia, tai sä meet hakemaan tota ihan mitä tahansa verkosta, niin kuinka nopeasti, jos sä ajattelet, että sä käyt ensin katsoa, kuka näitä myy, minkälaisia nämä on, niin kuinka nopeasti sä haluat tietää hinnan? Niin kyllähän, se on niin kuin heti. Sä haluat tietää heti? Totta kai. No, me ei näytetä hintoja. Siis yritykset, että ei Suomessa näytä hintoja. Miksei? No, siellä kaksi asiaa. Ne pirut pelkää, että kilpailijat pöllii ne hinnat. Joo. Ja kaikkihan, no, varmaan tiedät paljon sun kilpailija maksaa. No, toinen asia. Kilpailijat pöllii on ensimmäinen. Toinen asia on sitten se, että pelätään sitä, että mitä jos ne asiakkaat ei ole valmiit maksaa sitä hintaa, jota me pyydetään. Siis kilpailijat ja huonot asiakkaat
päättää meidän markkinoinnin linjan, jotta ne hyvät asiakkaat, jotka haluaisi ostaa, eikö niin, olisi valmiit maksamaan, ei pysty sitä ostopäätöstä tekemään, koska me emme uskalla näyttää sitä hintaa. Eikö tämä absurdi juttu? Me kaikki mennään nettiin, me halutaan nähdä hinnat. Kyllä, ja sitten joku sanoo, että ei me näytetä hintaa. Me ei näytetä hintaa. Tämä on hyvin tyypillistä, kun mä yritän aina ehdottaa workshopissa silleen niin kuin vaivihkaa, että laittaisitteko te jonkunnäköisen hintavertailun sinne esille? Ei. No miksei? Mm. Me halutaan, että kilpailijat tietää. Mm. Ja mitä jos ne asiakkaat eivät valmiit maksaa? End of story. Mutta se vaatii täältä niin kuin ajattelumaailman muuttamista. Jos me ajateltaisikin sitä sisällöntuotantoa niin, että me, jos asiakas kysyy meiltä kysymyksen, paljonko tämä maksaa? Mm-hmm. Niin me tehtäisiin siitä vaikka esimerkiksi semmoinen sivusto, jos me kerrottaisiin, että tämä maksaa tämän verran. Mm-hmm. Tai että sun aikafreimi on tämmöinen tai näin. Ja sitä kutsutaan tuossa paperissa bottom of funnel sisälläksi, että autetaan sitä asiakasta ymmärtää, että hei, kun sä tulet meidän asiakkaaksi, niin tämä on se sun prosessi. Jep. Sitä paitsi. Mm-hmm. Se sun asiakas käy siellä sun kilpailijoiden sivulla joka tapauksessa. Että, mm-hmm. että mulla on siihen termi. Mm-hmm. Se nimi on strutsijohtaminen. Strutsi. Tiedätkö, strutsi on semmoinen otus, joka laittaa pään tuonne kuoppaan, sitten se perse on pystyssä, takapuoli on pystyssä, ja se kuvittelee olevansa piilossa. Ja yritysjohtajat käyttäytyy sillä tavalla. Ne ajattelee, että jos minä en kerro meidän sivulla jotain asiaa, niin sitten se asiakas ei ikään kuin tiedä sitä. Mutta sitten se menee hakemaan kilpailijoiden sivut, se Googlen etusivulla on aika monta muutakin kuin sinä, jos olet päässyt etusivulla. Joo. Erittäin hyvä pointti, eli hinnat esille, please. Joo, tai jonkunnäköinen ajatus siitä, että paljonko maksaa, mitkä on ne resurssit, mitä me joudun asiakkaana laittaa, jotta mä saan tämän palvelun tai tuotteen itselleni. Se ei aina välttämättä tarvitse ihan exacteja hintoja olla, jos niitä ei usko. Mutta semmoinen hyvä vinkki on laittaa, että okei, tämä projekti kestää raffi 3-4 kuukautta, ja tämä maksaa sulle 55 000 tai 100 tonnia, tai 10 000 tai 200 euroa, tai ihan mitä tahansa, jotta se asiakas pystyy tekemään se ostopäätöksen. Toi hinnoittelu oikeasti vielä. Mä oon jossain semmoisenkin heiton kuulin kautta arvauksen, että hinnoittelu tulee olemaan yksi tärkeä trendi tulevalle vuodelle myös. Että halvalla saat vähän, paljolla saat hyvää. Että on vähän niin kuin se hinnoittelu oikeasti, että se, niin kuin, se voi järkevästi muokata sillä, että siellä on vähän niin kuin, ei ihan kaikille kaikkea, mutta tietyllä portailla. Joo, ja sitten hinnoittelumekanismit ja sitten hinnoittelu ja asiakkaan ostoprosessi. Tulee aika lailla niin kuin yhteen. Eli jos me huomataan, esimerkiksi meidän asiakkaat haluaa ostaa tietyllä tavalla, joo, just näin. Niin me hinnoitellaan se niin, että se on mahdollista. Joo, just ja tämmöistä hinnoittelua alkaa tapahtua varmasti aika paljon, että jos aikaisemmin on myyty esimerkiksi könttähintaan joku projekti tai joku asia, niin alkaakin tapahtua semmoista, että sitä projektia aletaan pilkkomaan pienempiin osiin, ja sitten sitä tehdään tämmöisiä, niin kuin, että okei, sulla on peruspaketti, ja sitten vähän advanced leveli, ja sitten sulla on niin superpaketti, jolla tavallaan niin kuin lasketaan sitä asiakkaan ostokynnystä, koska mehän ostetaan, ostaminen on hirveästi psykologia, niin me saatetaan ostaa kallis palvelu halvalla. Esimerkiksi sitä, että me ostetaan niin kuin se perusmalli ja kulutetaan kauheasti aikaa ja tehdään kaikennäköisiä juttuja, jotta me saadaan niin kuin meidän liiketoimintaan niin kuin sopiva. Kun sitten se, että me maksettaisiin kerralla vähän enemmän, joka olisi loppupeleissä halvempi. Niin, totta. Eikö, se näkyy esimerkiksi CRM-hinnoittelussa sillä tavalla, että ostetaan mielellään se ihan pikkuinen sieltä. Joo. No siinä ei ole mitään ominaisuuksia, niin me joudutaan tekemään kaikennäköisiä muita duuneja. Joo. Eikö niin? Näin jotta me saadaan se sama aika. Näin. Mutta se oma työhän ei maksa mitään. Ei. Sehän on ilmaista herkkua, kun tehdään itse asioita. Kyllä. Hei, mennään vielä siihen, kun nyt ollaan siirtymässä sisältömarkkinointia, aletaan tuottaa kiinnostavaa sisältöä, houkutellaan imua, näin poispäin, luodaan liidejä, myyntimarkkinointi yhdistyy. Niin miten aiemmin, mäkin olen meillä sen reilu 3 vuotta myyntiä vetänyt, ja meillä kylmä soittaminen on siinä mielessä mukavaa, että sä voit valita, kelle sä soitat. Niin miten me voidaan tätä hyödyntää? Mä nyt haluan Fortumilta tietyn johtajan naapurista saada kiinni, niin pystyykö mä jotenkin sisältömarkkinoinnin avulla niin kohdentaa sitä jollekin tietylle firmalle? Tämähän kasvaa tämmöinen account-based marketing ja sales, ja miksi sitä kuka haluaa kutsua, mutta se oikeastaan tarkoittaa sitä, että sulla on niin segment of one. Tai sä lähet nyt, otetaan nyt tuo Fortumi tuossa, kun se näyttää hienosti olevan tuossa vieressä, mä haluaisin vaikka Fortumin asiakkaaksi. No okei, perinteinen malli on se, että koitetaan saada sieltä joku kiinni ja roikutaan siellä luurissa ja sitten saadaan se kiinni ja sitten häiritään sitä, heitetään joku pari kainalopieruun siihen ja koitetaan saada tapaaminen aikaiseksi. Ja näitä on näitä myyntitekniikoita niin kuin vaikka kuinka paljon. Niin se ei ehkä ole tavallaan niin kuin tänään se juttu, ihan vaan sen takia, että
ainakin mä oon itse huomannut sen, että jos mulle soitetaan, mulla on semmoinen fiilis, että miksi sä soitat mulle? Mikä tämä idea oli tässä näin? Mutta mitä jos mä rakennankin sen jutun sillä tavalla, että mä rupean ottaa sieltä ne Fortumin keskeiset johtajat ja se, alan seuraa niitä LinkedInissä. Näin. Ota heitä sähköpostiosoitteet näin. Ja alankin lähettää heille meidän yrityksen blogikirjoituksia. Alan osallistua samoihin keskusteluihin, mihin ne. Ja otankin aikaväliksi semmoinen 2-3 kuukautta. Rakennan markkinointiautomaation tämmöisen liidilämmittelyprosessin, joka lähtee siitä, että mä en kerrokaan meistä yrityksenä, vaan mä alankin niin kuin koittaa ymmärtää sitä, että mikä on se sun niin kuin business-ongelma. Ja koitan sillä sisällöllä tarjota siihen vastauksia. Seuraan Twitterissä, retviittaan sun twiittejä, kommentoin, opettelen tuntea sua. Ja tämä kaikki tapahtuu automaattisesti silleen, että sä pystyt niinku seuraamaan ihmisiä ja opetella tunteen. Niin silloin tavallaan se merkityksellisyys sen myyjän ja ostajan välillä niinku potentiaalisesti alkaa kasvaa, jos sillä asiakkaalla on nimittäin jossain vaiheessa tarve. Mutta se on ihan sama, mitä kanavaa sä käytät, jos ei sillä ole sitä tarvetta tai se, niin on niin kuin asiat, ei se sitten tule toimimaan. Mutta automatiikka ja sitten sen segmentoinnin rakentamisen niin kuin yhden ihmisen tai yhden organisaation varaan. Niin. Esimerkki. Meillä on itsellä keissi. Myyntijohtaja on todella mukana jos myyntikeississä, mutta toimitusjohtaja haraa vastaa. Ja sillä on tietysti omia sitten siellä on jotain muitakin organisaatio, jotka eivät tavallaan usko tai halua tai whatever, mikä siinä nyt onkaan sitten syy, niin oleellisempaa on nyt se, että koittaa painaa sieltä niin kuin sitä myyntiä sieltä myyntijohtajakanavasta päin. Niin me seurataan niitä toimitusjohtajia, niitä keskeisiä päättäjiä, ja pikkuhiljaa näistä me huomataan, että aha, nyt se rupesi seuraamaan mua, se tuli sieltä, nyt se seuraa, se on kiinnostunut, se on koko ajan siinä loopissa. Ja sitten sen jälkeen seurataan markkinoinnin automaatiosta, kun se tulee meidän sivuille. Me tiedetään, että okei, nyt hän on alkanut itse ottaa selvää tästä informaatiosta. Yeah. Ja kohta tulee sitten se, että hei, ihan mielenkiintoisia pointteja, voisit sä tulla. Joo. Erittäin hyvä. Eli toi on yksi trendi taas, että mennäänkin, voidaan myös kohdentaa se sisältö tietylle firmalle, tietylle. Mutta siinä on hirveän tärkeää se. Nämä yritykset, missä minä ja sinäkin ollaan, niin nämä ei kiinnosta ketään. Eikä se sunkaan yritys kiinnostanut valitettavasti. Harmi. Paitsi omistajia, toimitusjohtajia ja tämän tyyppistä. Vaan se sisältömarkkinoinnissa oleellinen juttu on se, että sä ymmärrät sitä, mistä se asiakas on kiinnostunut, ja sä koetat palvella sitä asiakasta niissä asioissa, jossa se on kiinnostunut. Koska sitä kautta sä voit saada sen huomion. Jep. Sä klikkaat, jos sä menet nettiin, sä klikkaat vaan niitä linkkejä, josta sä oot kiinnostunut. Näin se menee. Eiks niin? Ja kaikki me ollaan sitä, me tehdään tätä, meidän tuotteet on tämmöiset, osta meiltä. Niin sen kannattaa jättää veke. Ei se ole oleellista. Vaan se, että sä palvelet sitä asiakas, koska se merkityksellisyys, jenkin puhutaan tämmöistä kuin remarkable. Eli se, mitä se merkitsee, remarks, mitä sä merkitset, että tää on mulle tärkeä juttu, niin se on se. Ja silloin mainostajien ja markkinoijien pitäisi olla tässä hommassa mukana. Eli tehdä sitä, mistä ne asiakkaat on kiinnostunut. Sitten moni kysyy, että no mistä me tiedetään? Myynnin perussääntö. Kartoita sitä asiakasta. Eiks niin? Kartoita sitä asiakasta. Kysy siltä. Niin sit sä alat ymmärtää. Näin se on. Myyjät, jotka eivät kysy asiakkaalta mitään, koettavat tunkea sitä juttua, niin siihen perinteinen markkinointi perustuu. No näinpä näin. Hei, mennään seuraavaan trendiin. Tämmönen pointti. Perinteisten SEO, eli Search Engine Optimization, hakukoneoptimoijien liiketoiminta muuttuu. Se on yksi semmoinen trendi. Internet on 20 vuotta vanha media, ja siinä on tapahtunut hirveän suuressa tai pienessä ajassa aika paljon muutoksia. Meillä on tullut tosi paljon yrityksiä, jotka myy hakukoneoptimointia esimerkiksi markkinoille. Näiden liiketoiminta, kuten myös mainostoimistoja ja digitoimistoja ja kaikki tämän tyyppistä niin kuin liiketoiminta on valtavassa murroksessa, koska se ei enää riitä, että me tarjotaan jotain osaamista, koska asiakkailla on itsellä se osaaminen, kun on sidottu niin kuin esimerkiksi markkinoinnin automaation järjestelmään, jolloin silloin tavallaan niin kuin siellä puolella voisi ehkä niin kuin sitä liiketoimintamallia on pakko muuttaa niin kuin palvelusuuntaan. Yeah. Se ei ole enää kysymys siitä, että moni asiakas on edelleen niin kuin aika pihalla tuosta hakukoneoptimoinnista, joka tarkoittaa koulutusta. Näin. Suuri osa yrityksistä alkaa osaa sitä itse. Järjestelmät alkaa jeesaa sitä, automaatio kehittyy ja tämän tyyppistä. Eli nyt oikeastaan se vinkki on se, että nyt jos sä ostat palveluita perinteiseltä SEO-toimijalta,
niin raportointi ja mitattavuus suhteessa myyntiin on ensiarvoisen tärkeää. Eli se, että sä voit ihan hyvin kysyä sun toimittajalta, että kuinka monta myyntiliidiä me ollaan saatu tällä investoinnilla. Se olisi tärkeä asia, koska myynnin ja markkinoinnin mitattavuus yhdellä tavalla niin kuin kasvaa. Se ei enää riitä, että okei, että meillä on näitä paikkoja täältä, me löydetään ihan hyvin, ihan kiva, mutta jos et me saada sidottua siihen niin kuin myyntiin ja oikeasti sanoa, että okei, että me ollaan saatu hakukoneoptimoinnin kautta 45 myyntiliidiä, josta sales qualified liidejä oli 5 kappaletta, joista me tehtiin oikeasti 4 tarjousta, josta tuli 2 kauppaa. Me investoitiin 4,5 tonnia tuohon. Meidän ROI on siinä niin kuin X%. Näin. Ja tämä koko ketju on semmoinen. Ja tällä hetkellä, kun katsotaan, niin me ei nähdä sitä toimintaa. Me ei ole olemassa tämmöistä, niin kuin, on olemassa semmoista mukaraportointia, joka perustuu tunnettuuteen brändiin, kaiken näköiseen tämän tyyppiseen asiaan. Se on muuten, mä käytän sitten semmoista kuin mainostoimiston vapaudun vankilasta kortti. Eli kun mä en pysty todistamaan myynnin mitattavuutta, sen kaikki investoinnit tuottui, niin mä vedän hatusta sen pupujussin, joka on brändi, tunnettuus, ajatusjohtajuus. Ja sitten me voidaan lopettaa se palveri siihen, koska kaikilla on hyvä fiilis, että saatiin me nyt ainakin jotain aikaiseksi. Sitten kun me katsotaan, että no mitä me saatiin aikaiseksi, niin ei siitä nyt ole niin kauhean kiinnostunut. Mutta se mitattavuus ja tämä niin kuin linkitys siihen myyntiin, niin se on musta semmoinen iso pointti. No se on varmasti yksi trendi, tärkeä trendi kanssa. Ja tuosta kun nyt puhuttiin hakukoneoptimoinnista, saadaan sen simuille liikennettä omiin sisältöihin, niin miten sä oot sitä mieltä, että verkkosivujen suunnittelu tulee myös muuttua? Verkkosivujen suunnittelu muuttuu. Me ollaan siirtymässä niin kuin ajasta siitä, että tehdään se verkkosivusuunnitteluprojekti, joka kestää 3 kuukautta. Joka maksaa enemmän kuin me oltiin budjetoitu. Ja sitten ne nettisivut ei ollutkaan sitä, mitä piti. Ja sitten se oli hirveän raskas projekti, kun me tehtiin se kerran. Niin se on menossa siihen, että me aloitetaan. Tehdään ehkä kevyempää alussa, mutta sitten se nähdäänkin sellaiset, että hei, me investoidaan tähän verkkoon, tähän sisältöön X euroa kuukaudessa. Ja sitten se koko homma, mikä me aikaisemmin oltaisiin laitettu 3 kuukauden, jyvitätinkin esimerkiksi 12 kuukauden periodin ajalla. Ja mennään pois semmoisesta projektiluontoisesta, koska sen verran paljon nettisivuja tehneenä ja projekteissa mukana olleena, meidän yrityksissä, muiden yrityksissä ja asiakkaita jututtu, niin kukaan ei tykkää isoista verkkosivuprojekteista. Ja miten se voi olla edes projekti? Niin, mitä se voi olla se projekti, koska se pitäisi olla semmoinen jatkuvan kehittämisen prosessi, jossa jatkuvasti seurataan päivä, viikko, kuukausitasolla, mihin meidän trafiikki menee, paljon me saadaan sieltä liidejä, mikä on meidän liidien laatu, miten se menee myyntiin, kuinka paljon me tehdään opportuniteja, miten meidän myynnit pärjää siellä, kuinka paljon me saadaan kauppaa. Sitten me voidaan laskea niitä investointeja. Mä oon sanonut sen sellaisen asian, ja sanon sen nytkin, jos yritysjohtajat ymmärtäisi, miten internet toimii, ja miten internetmyynti toimii, niin meidän budjetit olisi aivan toisen näköiset. Saattaa olla, että esimerkiksi niin, että me saatetaan investoida vaikka 500 000 myyntiin, myynnin ja markkinoinnin kokonaisinvestointiin. Ja sitten meidän verkkoinvestoinnit on 25 000. Niin tämä ei niin kuin toimi tämä yhtälö. Meidän pitäisi niin kuin siitä 500 000, pitäisi se 500 000 samana alkaa investoimaan 150 000 vuosittain tai 200 000 siihen verkkoon. Niin luultavaa on, että meidän teho kasvaisi oikealla niin kuin mitattavuudella ja oikealla ja sitten turhi työvaiheet lähtee pois, kuten just esimerkiksi kylmäsoittaminen, puhelimessa roikkuminen, tarjousten kirjoittaminen, asiakkaille sähköpostien lähettäminen, koska ne kaikki on siellä verkossa ne kysymykset. Moni myyjä esimerkiksi kirjoittaa sen saman viestin 4 kertaa päivässä. Niin kirjoittaa, se on ihan totta. Ja kertoo sille asiakkaalle samat asiat. Kun ne voisi olla siellä verkkosivulla, niin sun ei tarvitsisi edes kirjoittaa sitä sähköpostia. Nimenomaan. Kun sä voisit vaan linkata tai se asiakas tietäisi. Jep. Ja me ollaan itse asiassa alettu kanssa miettiä, mä ajattelin, että aika moni muu, te olette varmasti tehnyt samaa ja tosi moni muu. Miettii sitä, että mitä on aiemmin kuin kylmäsoittamisen kautta menty asiakkaalle, niin eka tapaamisella on mitään käyty läpi ja se tulee aina niitä tietyt kysymykset. Niin vastaukset etukäteen. Just ne voidaan lukea kaikki etukäteen ja tiedetään jo se johonkin asti on se tietotaito kasvanut. Joo, ja sitten myyntikäynnillä niin mennään oikeasti asiaan. Ja siinä on vinkki. Ja se vinkki on semmoinen, että kun moni miettii, että mistä me saadaan sisältöä, niin ne asiakkaiden kysymykset. Mutta se on muuten vaikea. Muistatko sinä, mitä asiakkaasi kysyi sinulta viimeksi, kun hänet tapasit? Se on, niin, en muista nyt. Tää tuli ehkä se löytyy tuolta. Ei, tää tuli yllättäen. Mutta silloin, kun ne asiakkaat kysyvät, se myynnin kartoittaminen, sehän on se kaikkein tärkeintä. Kyllä. Kun ne asiakkaat kysyvät niitä kysymyksiä, eikö niin? No kyllä. Niin sä teet niistä blogeja, sä tuot ne sinne jutut, jolloin silloin tapahtuu semmoinen efekti. Ihmiset lukee niitä verkkosivuja. Ja sitten ne kokee, että
hei, täällä on kauheasti mielenkiintoista sisältöä. Kyllä. Eikö niin? Joo, näin se on. Jos sä näytät niille heidät itseensä, jos sä näytät, että et tässä on nämä vastaukset niihin sun kysymykseen, niin yksi, kaksi, sä ootkin merkityksen. Just näin. Mutta jos sä puhut itsestäsi, ei se olekaan ihan merkitys. Otetaan tähän kaveri, tähän huoneeseen kaveri, joka tulee kertoa itsestään, se puhuu itsestään. Me ei hirveän kauan jaksata. Me ei hirveän kauan jaksata. Me sanotaan, että penä hei. Ihan kemmin sun kaveripiirissä. Mutta yritykset käyttää, että ne haluaa kertoa itsestään. Joo, näin se on. Mutta teikö mikä on ihan oiva keino olla hyvä tyyppi. Kysyy paljon kysymyksiä, antaa kertoa itsestään. Joo, joo. Ja sitten kun sä saat asiakkaan keskustelemaan, niin kerro lisää, miten se sitten ja mitä siellä tapahtuu, eikö näin. Ja sitten kuuntele. Yksi suu, kaksi korvaa. Yeah. Välillä saattaa unohtua. Niin, kyllä. Okei, Sitten sä nostit tällaisen kuin tietoturvakasvus. Joo. Semmoinen myytti on, että tietoturvalla ei ole kauheasti merkitystä Google-hakukoneoptimoinnista. Tai sitä ei oteta kauhean vakavasti, mutta tietoturva on kasvussa. Eli mä suosittelisin sitä, että nyt kun sulla on ne www.yritys.fi-sivut tai komi tai orgi tai netti tai whatever, niin hankit siihen tietoturvasertifikaatin, koska se tietoturvasertifikaatti tulee nostaa sun Google-hakutuloksia. Google on julkisesti ilmoittanut, että he eivät tule jatkossa nostamaan tietoturvattomia sivuja ylöspäin. Tämä on vähän samanlainen asia hei kuin mobiilioptimointi. Eli jos sulla ei ole mobiilioptimoidut verkkosivut, niin sä tulet tulevaisuudessa häviämään niitä verkkohakuja tosi paljon. Et sun ranking laskee. Ja tietoturvassa on yksi semmoinen toisaalta tosi tärkeä pointti. Tuo tietoturva mä nostaisin yhdeksi semmoiseksi, niin kun, eikä se ole kauhean vaikea operaatio. Haet siihen vaan sen turvasertifikaatio ja that's about it. Mistä sä haet? Se haetaan internetistä tietenkin. Internetistä sekin löytyy. HubSpotissa on semmoinen ominaisuus, että sen saa sinne automaattisesti, että sun pitää hakea se sertifikaatti. Jep. Yes. Kiitos tästä. Sitten puhuttiin vähän, kirjattiin ylös osaamisen kehittäminen. Me vähän puhuttiin siitä aiemmin sisältöön luontiin liittyen näin, mutta mitä sä tarkoitat, minkälainen trendi tämä osaamisen kehittäminen on? Varmaan semmoinen ikuinen trendi yrityksissä, että maailma muuttunut, niin pitää saada sitä osaamista. Varmaan semmoisen valmentavalla johtamisellakin on tässäkin kohtaa niin kuin rooli. Että kun meillä tulee uusia työvaiheita, niin onhan se totta, että meidän pitää sitä niin kuin ihmisten osaamista alkaa kehittämään, verkkokursseja ostamaan heille ihmisille, että ne ymmärtää, että kuinka mä rakennan sisältöä, joka konvertoi, kuinka mä rakennan sisältöä ja miten mä jakelen sitä sisältöä, miten Google toimii, tämän tyyppisiä asioita, niin että meidän koko organisaatio niin kuin alkaa ymmärtää. 2016 tulee olemaan semmoinen vuosi, että tämä kasvaa sisältömarkkinointi, markkinoinnin automaatio, joka tarkoittaa sitä, että me tarvitaan ihan erilaista osaamista. Mm-hmm. Ja meillä ei ole sitä osaamista hei markkinoilla olemassa. Meillä ei ole resurssipuulia, josta me voidaan niin kuin napata osaajia tähän uuteen maailmaan. Me ollaan huomattu, sorry to say, mä en ole ikärasisti, mä oon itse yli 40, mutta me ollaan huomattu, että jos me mennään päälle 30 ihmisten rekrytointiin, niin meillä alkaa olla vakavia osaamispuutteita niin kuin myynnissä, markkinoinnissa tämän tyyppistä. Ja johtuu siitä, että siinä tietyssä, ajattelin 90-luvulla olevat ihmiset, ne oli 20-vuotiaita 6 vuotta sitten, 2010. Eikö näin? Juuri näin, joo. Ja ne on kohta 30-vuotiaita. Ollaan menossa 2020 vuoteen. Mm-hmm. Ja tämä porukka on elänyt maailmassa. He menivät kouluun 97-98 siinä milleniumin niin kuin kohdalla. Ja silloin internet rupesi olemaan jo niin kuin joka talossa. Ne on nähnyt se koko maailma. Ne osaa käyttää sitä tämän tyyppistä. Mutta sitten niin kuin tämän päivän 40-vuotiaat oikeasti, niin se internet, se formatiiviset muodot, milloin ihmisen niin kuin identiteetti kehittyy, niin he olivat jo. Ja ne on siinä 13-20, suurin piirtein siihen luokkaan ne menee ne vuodet. Ja sitten jos mennään 50-60, niin se maailma on sitten ihan toinen. Niin kuin johtuen siitä, että miten me käytetään sitä yrityskäytössä. Se on se oleellinen. Just näin. Ja mä oon itse huomannut sen, että niinku huoli pois. Kaikki tieto löytyy sieltä netistä. Jos on halua oppia, niin se löytyy. Mä muistan yhden semmoisen storyn, että tämmönen nyt oppipoika meni kysyä mestarilta, että opeta mulle menestyksen salaisuus. Ja se mestari otti tätä oppipoikaa
päästä kiinni ja panu se VL ja niin. Kysyi, että niin mitä sä halusitkaan. Niin. Ja sit se nosti se siltä pois ja sanoi, että niin mä halusin oppia menestyksen salaisuuden. Niin. Se painoi taas siellä ja piti nyt jonkun verran kauemmin sitä siellä VL ja nosti sen pää sieltä ja kysyi, että niin mitä sä halusitkaan. Sanoi, että mä halusin oppia sen menestyksen salaisuuden. Niin. Se painoi vielä ja nyt se piti niin pitkään sitä, että kun se nosti pää ylös ja kysyi, että mitä sä haluat, ja sanoi, että ilmaa. Niin sanoi, että sitten kun sä haluat oppia sen menestyksen salaisuuden yhtä paljon kuin sä haluat nyt ilmaa, niin sä löydät sen. Kaikki tieto on saatavilla, sen kun haet sen. Se ei kun haet sen, se on ihan totta. Ja Google löytää sen 0.nanosekunnissa se informaatio sieltä. Että. Huippukirjoja, huippuoppaita, kaikkea kyllä. Videoita löytyy aivan hulluna. Mutta uuden oppimisessa valtava kynnys on oppia pois vanhasta. Joo. Et kyllä me ymmärretään, mutta kun pirukun ne meidän johtamismenetelmät on, ajattelin nyt koululaitosta, se ei muuttunut yhtään miksikään. Siis ihmisiä opetetaan edelleen ihan samalla tavalla. Nämä niin kuin aset ei muutu nopeasti. Myynnin johtaminen, se ei ole niin kuin helppoa. Jos sulla on aktiviteettijohtamisen niin kuin prinsippi siellä olemassa, eli sä johdat myyntikäyntejä, niin se on tosi vaikea oppia pois siitä, koska mitä sä otat siihen tilalle, jonka toimii. Mm-hmm. Ja sit se, että jos sä muutat sitä myynnin toimintaa, eli siihen, että sen sijaan, että sä niin kuin teet kylmäsoittoja, niin sä alkaisitkin toimia sosiaalisessa mediassa, sä alkaisitkin kartoittaa ihmisiä, sä alkaisitkin etsiä, että mikä sisältö heitä voisi kiinnostaa, niin kuin lähestyy, niin se tarkoittaa tekemistä, se tarkoittaa toimintaa, ja se ei lähe, niin kuin yksi tuommoinen kvartaali on ihan niin kuin pieni niin kuin nykäisy siinä kuviossa, vuosi, 2 vuotta, että jos nyt on 2016, me aloitettiin tyyliin 2012, 2013 niin sisältömarkkinointi. Mm. Tässä on mennyt se 4 vuotta. Ja nyt kohta se alkaa toimia. Ja mulla on semmoinen veikkaus, 2017-2018 me ollaan toisen näköisessä niin kuin maailmassa. Sitten se niin kuin toimii. Mutta me ollaan tehty sitä 5-6 vuotta. 7 vuotta sitten. Hei, sano semmoinen. Mä tiedän, nyt myyntijohtaja kuuntelee sitä pelottaa, että hei, jos mä siirryn sisältömarkkinointiin, niin tulokset droppaa valtavasti alas. Et vaikka niin kuin meilläkin on siirretty tänne, niin mä oon mietitty, että miten mä pystytään pitämään ne tulokset vähintään samana. Ja vähän niin kuin tiedätkö, pikkuhiljaa siirtyy sinne inboundin puolelle, että otetaankin esilämitettyjä liidejä haltuun ja näin, niin miten se tehdään, että ne ei droppaa ja odotellaan 2 vuotta, koska sitten se ei vaan mahdollista. Mä menisin tämmöiseen asiaan, että pitäisi mennä semmoiseen opportunity-johtamiseen, että meidän pitäisi johtaa niin kuin niitä opportuniteja. Eli hakee ihan mistä tahansa, niin kuin semmoinen fanaattinen prospektointi, on se sitten kylmäsoitto, on se sitten ihan mitä tahansa, jotta me pidetään, niin kuin, että me tiedetään, että tonne me voidaan myydä, tonne me voidaan myydä, tonne, eikö niin? Me aletaankin johtaa opportuniteja. Mm-hmm. Aletaan kappalemäärällisesti johtaa opportuniteja, opportunity-arvoa, close-aus-aikaa ja tätä kuviota. Ja silloin se kylmäsoittaminen on yksi väline. Just näin, joo. Meillä itsellä on se, että 55% kaikista liideistä tulee myynnin itsensä syöttämisenä meidän CRM-järjestelmään. 45% tulee muualta. Ja. Eli ei se myynti on tosi tärkeä. Ja tässä ei ole kauhean suuresta muutoksesta kysymys. Ja. Siis edelleen me tarvitaan ihmisiä, jotka myy. Myynnin ammattitaito on tärkeää. Kaikki ne perusasiat, edelleen ne toimii. Mutta meidän pitäisi ajatella, että me otetaan tiille. Mm-hmm. Me aletaan poistaa, että jos me nähdään, että joku kaveri istuu luurissa koko päivän, se ei saa siellä mitään aikaiseksi, tai se saa niin kuin yhden käynnin tai jotain tämän tyyppistä. Sitten kun me seurataan niitä 20 käyntiä, mitä sillä on, niin me tajutaan, että me saadaan sieltä 4 opportunitia. Me voidaan unohtaa ne 16 muuta ja keskittyä, että okei, että mitä toimenpiteisiin sä voit ryhtyä, että sä saisit pidettyä sun opportunitimäärää siellä 4. Ja jos sä saisit sen 5 sen opportunitin, sehän tarkoittaisi 20% kasvua. Jep. Jos sä saisit sen 6, niin mutta se 40% kasvusta tyylipiteen, vähän enemmänkin. Näin se menee. Eikö niin? Niin silloin opportunity-johtaminen on paljon paljon järkevämpää kuin myyntikäynti. Mutta se, mitä me edelleen pitäisi johtaa. Saitti trafikkia ja konversiosuhdetta. Ja. Eli kuinka hyvä systeemi ja moottori me ollaan saatu siitä verkosta aikaiseksi, joka konvertoi meille. Ja kappalemäärällisesti. Se käyntijohtaminen sinne konversiojohtamiseen, niin, että jos sulla on 10 hengen myyntiryhmä, kaikki pitää olla 20 uutta käyntiä, se on 100 käyntiä, ei kun hetkinen, mitä se on? Se on 200 käyntiä, se on 200 käyntiä, niin mitä jos me ruvettaisiin ajattelemaan, että me pitää saada 200 liidiä verkosta kuukaudessa? Jep. Se on sama asia kuin ne käynnit, koska siellä käynnillähän tapahtuu se kvalifiaatio. Niin nyt me otettaisikin sillä tavalla, että 200 liidiä ja markkinointivastuu, se palataan tähän myynnin ja markkinoinnin yhteyteen, markkinointivastuu se, se on teidän tehtävä markkinoinnista toimittaa meille 200 hyvää liidiä. Näin. Ja johto antaa ne resurssit. Sulla on riittävästi aikaa, sulla on riittävästi rahaa, sulla on riittävät niin kuin, välineet, resurssit. Toimittaa ne 200 liidiä. Jolloin silloin
Sulla on edelleen ne myyntimiehet. Ne ehkä tapaa vähemmän, mutta niiden laatu kasvaa. Joo. Me ollaan huomattu toi, että laatu kasvaa. Niin. Ei mennä enää turhille käynneille oikeasti vaan katsomaan, että Janneille ei ollutkaan tarve. Se on niin turhauttava myyjän kannalta. Ja kertomaan, että hei, mä tuun tällaisesta yrityksestä niin. Ja me ollaan täällä vain bla bla piipadaapadaapa, kun ne asiakkaat jo tietää sen. Nimenomaan. Se on sitä paitsi asiakkaan halventamista. Jälleen kerran puhua itsestään. Ei oikeasti. Kyllä. Niin. Hei, haluatko nostaa tähän loppuun vielä jonkun trendin, minkä näet, mitä ei nyt tässä tullut esille, mikä pitää ottaa huomioon? Johdon sitoutumisen kasvattamisen ja johdon ymmärryksen lisäämisen niin kuin ensarvoisen tärkeänä kuvioon. Että yrityksessä ei tule tapahtua mitään, jos se toimitusjohtaja, myyntijohtaja, markkinointijohtaja, koko tämä niin kuin porukka ole siellä mukana, tai ne ihmiset, jotka omistaa sen myynnin ja markkinoinnin prosessin. Ja vasta sitten siinä vaiheessa, kun niin kuin budjettia ruvetaan niin kuin allokoimaan, niin alkaa tapahtumaan. Ja se on se, niin kuin se iso kuvio. No sitten, yksi sellainen toinen trendi on se, että sitä ei tule tapahtumaan ilman mitattavuuden kasvattamista. Jos ei pystytä todentamaan, että nämä toiminnot tuottaa meille näin paljon. Joo. Se on niin kuin iso. Ja markkinoinnin automaatio, joka on iso trendi, kasvaa noin 55-60%, mitä se nyt kasvaa niin kuin globaalisti, niin se tuo niin kuin ratkaisui tähän. Ja tämä on yksi sellainen, että meidän softa-investoinnit tulee kasvamaan, meidän investoinnit sisältöön, meidän resurssi-osaamisoptimointi tulee niin kuin, niin kuin kasvamaan, mutta se mitattavuus on tässä niin kuin tärkeä. Mutta sitten se, että mitä mittaat, jos mittaat tunnettuutta, niin sä saat tunnettuutta. Joo. Mutta et välttämättä kauppoja. Joo, mutta on se hyvä sekin. Ja ajatusjohtajilta tulee roppakaupalaista niin kuin säkit täynnä, mutta sitten ei ole yhtään myyntiä. Niin se on niin kuin kauhean järkevää. Mutta tällaisia ajatuksia oikeastaan, niin kuin mulla yksi juttu, mitä kannattaa kyllä tehdä, niin on varata ne resurssit. Joo, just näin. Varata riittävä määrä resursseja siihen. Jos on semmoinen ajatus, sä voit ostaa ulkoa hyvää resurssia. Jos sulla on semmoinen ajatus, että sä haluat tehdä sen itse, niin se, vaikka kun se oma työ kun ei maksa mitään, kun se on niin kuin se ilmaista herkkua, niin silloin pitäisi investoida resursseja sen osaamisen kouluttamiseen, koska jos et sä investoi resursseja sen osaamisen kouluttamiseen, niin sä investoit sen kantapään kautta. Joo. Eiks niin? Joo, se on kaikista. Eli trial ja errorilla, ja sitten kun nämä syklit on mitä ne on, niin puoli vuotta ei niin kuin riitä mihin. Joo, se on kallista lystiä se. Se on kallista lystiä, mutta kun oma työ ei maksa mitään. Nimenomaan. se on siellä budjetissa tavallaan jo. Eli joko sä investoit siihen kumppaniin, sä investoit siihen teknologiaan ja sitten sä investoit siihen koulutukseen, jos et ota kumppaniisi. Että se on vähän pohdeokia. Tällaisia. Ihan huikeeta settiä. Lämmin kiitos Jani Aaltonen Sales Communications näistä vinkkeistä. En muuta kuin ottakaa trendit haltuun. Ja erittäin hyvää vuotta 2016 ja good luck with your marketing.